Saanko tätä laittaa kiinni? Ei hirveästi häiritä muita. Ja nyt ollaan taas suorassa lähetyksessä. Me tultiin tänne huoneeseen, missä oli tämä Pick Ass Table, mitä äsken käytiin. Mutta täällä on muitakin ihmisiä. Tultaisiin me häiritsemään jotain. Pahasti täällä on joku tiukka palaveri menossa. Mikäs täällä on yleensä kyseessä? Kuka tietää tästä laitteesta jotain? Tämä on Ultra HD Android-tabletti. No mä just katsoin, että ihan taskuun mahu, mutta... Ei taskuun mahu, mutta tämä on firma Kori Oy, niin me tehdään se uuden sukupolven älynäyttö. Tässä on lähinnä meidän komponentit, mitä me käytetään, että koska jos tuodaan sellainen seinämallinen laite tänne, niin se on aika vaikea raahata tänne, joten tuotiin pelkästään nämä näyttöpaneelit ja pistetty kosketuselementit ja Androidit kiinni. Ja me tehdään näitä eri kokoluokissa, eri tarkoituksiin. Toisin kuten niin kuin yleensä kaikki muut, niin me ei haluta edes lähteä minnekään kauppakeskuksiin kilpailemaan siitä, että kuka myy tänne kosketusnäyttöä, vaan me yritetään löytää uusia tapoja. Kehitetään kouluihin uusia tapoja käyttää Androidia, ja meillä on ajatuksena luoda sellaista uuden sukupolven tällaista kokonaan koulunäyttöä. Meillä on kehitteellä tällainen yhteistyöhön, ryhmätyöhön tarkoitettu, ja siinä voi olla useita erillisiä yksittäisiä näyttöjä erikseen, tai ne voi toimia kaikki yhteen. Ja ideana on, että tämä on vasaran kestävä, tämä on äärimmäisen kustannustehokas, tämä on 55-tuumainen Ultra HD Android-tabletti, on halvempi kuin verkkokaupassa tavallinen kosketusnäyttö, saman kokoinen. Ja siinä on meidän juttu. No mitäs tässä nyt on? Tässä meillä on joku peli. Jotain täällä Tampereella niin, on tehty opiskelijatyönä erilaisia opetusalan pelejä. Ja me täällä nyt katsellaan vähän, että minkälaisia niitä on. Grafiikasta selkeästi näkee, että tämä on tarkoitettu vähän pienemmille laitteille, että rupeaa pikseli koko vähän kasvamaan. Mutta aiheena on erilaiset opetukselliset jutut. Kaikki ne ei ole vielä itse kehitetty tutustua, mutta täällä on nyt muutama ollut ihan hauska. Kuinka paljon tästä, mä itse näen tietysti, että koulumaailma on tästä paljon mielenkiintoisia, mutta kuinka paljon me nähdään, että tämmöistä pystytään jo maailmalla hyödyntämään niin kuin ihan yrityskäytössä? No, meillä on yrityskäytössä, me ollaan myyty näitä ihan neukkarikäyttöön, koska tämähän korvaa suoraan esimerkiksi läppärin. Jos sulla on Google Driveen yhdistettynä tavarat, sulla on tällainen näyttö seinällä, et sä tarvii läppäriä enää roudata sinne neukkariin, vaan sä kirjaudut sinne ja avaat omalla tunnollis Drivesta. Sun dokumentit pystyt käsittelemään sitä suoraan seinällä. Sitten meillä on myöskin pistetty tällaiseen rakennuskäyttöön nyt. On yksi projekti käynnistynyt, jossa tehdään rakennuspiirustuksia, pystytään käsittelemään isolla näytöllä ja se helpottaa työmaatyöskentelyä aika paljon, että pystytään ottaa printtejä siitä. Näitä on yllättävän paljon käyttötapaa, kun rupeaa miettimään se, että missä näitä ei vielä käytetä. Niin ja varmaan nyt se yberkallis, mitä nyt Microsoft on tekemään tätä Surfacea, niin sitten taas... 20 jotain tuhatta euroa, muistaakseni 84-tuumainen malli, että meillä sen koko luokan laitteet on 4-numeroisessa hinnassa. Mikä se suurin syy siihen on muuten, että se taas Surface tästä lähti vähän toista kulmasta ehkä siihen liikenteeseen? Se on just se, että siinä lähdetään kokonaan eri perspektiivistä, eli me lähdetään siitä ajatuksesta, millä tavalla tehdään tabletit. Kaikki muut tuntuu lähtevän siitä ajatuksesta, millä tehdään kosketusnäyttöjä. Se on se kohta, missä mennään suoraan puihin raskaasti ja kalliisti. Tämä on mun mielestä huikeeta. Nyt päästiin Angry Birdsiin, mikä on myös ajankohtainen teema, koska Angry Birds-elokuva tuli ensi iltaan juuri. Me oltiin eilen messuilla. Täällä joku sellainen arviolta 6-vuotias pojan naskali oli käsittelemässä tätä tänään ja se rupesi latailemaan pelejä tähän meidän demolaitteeseen ja sanotaan, että tästä ei ole vielä oikein päästy selville, että mikä sitä Angry Bird Actionin idea on, että tämä näyttää jossain määrin flipperiltä. Se on vähän flipperi, mutta siinä on tarkoitus kerätä noin munat saada pois tuolta, noin tippumaan maahan. Eli siitä pitää ottaa linnusta kiinni ja nykästä taaksepäin ja päästään irti, niin se lähtee siitä. Nyt se lähtee, kato siellä. Tämä on niin kuin golfia. Se on vähän niin kuin tämmöinen niin kuin golfin ja muuta. Että katsotaan tuosta noin, jos tähdätään tuohon, päästään irti, niin kyllä sieltä sitten ottaa vähän vauhtia. Ja nyt me saatiin muna sieltä laskeutua päästä seuraavalle tasolle. Olen pelannut peliä. Loistavaa. Jos yksi on aivan mahtava, niin Clash of Clansin pelaaminen tällä on aivan upeata. Ai, se on. Minecraftiin niin täällä on pelattu. Eli tuolla esimerkiksi Vantaallahan on käytössä toi Minecraft Vantaaminen on mallintanut Minecraftiin Vantaan kaupungin suurelta osin, niin täällä on taottu sitä.
Ehkä ei tällä nimenomaisella laitteella, mutta yhdellä meistä demolaitteesta, niin Vantaan kanssa vähän ihmeteltiin, että miltä se näyttää tällaisella. Kyllä se toimii. Nämä on mun mielestä tosi hienoja. Täytyy kyllä Muksulle näyttää nyt tätä striimiä, kun tämä nyt sinne menee sitten, että isi pelasi näin isolla tabletilla tällä kertaa. Resoluutio on vähän mitä on tässä pelissä, kun sitä ei ole suunniteltu näin isoon kokoon. Perinteessä Angry Birds on parempi resoluutio itse asiassa. Niin, joo, totta. Tulee vielä hidastus. Miten me saadaan sitten, niin se lähtee sitten myös siitä, että tarvitaan sitten jonkinnäköisiä sovelluskehittäjiä, jotka lähtee sitten kehittämään sovelluksia näin isolle, koska nyt tässä heti huomataan, että joissain tapauksissa on tällaista, mutta suurimmassa tapauksessa kaikki toimii täysin natiivina. Kaikki Android-applikaatiot, mitä vaan Play Storesta löytyy, toimii tässä ilman mitään sovelluskehitystä. Joissain tapauksissa grafiikka voi olla vähän köhnöä, mutta yleisesti ottaen niin ei ole ollut minkäänlaisia ongelmia. Ja kuinka paljon löytyy sitten jo tämmöisiä Android-marketista, joka olisi tarkoitettu tämmöiseen niin kuin, yhteistyökäyttöön tai tämmöisen collaboration tools, mikä olisikin tämmöinen. Niitä on jonkun verran, mutta se on vielä ongelmana, että suurin osa applikaatioista on suunniteltu tablettikäyttöön. Ja useimmat niistä taipuu kuitenkin hienosti siihen, että kun se koko kasvaa, niin se käyttökokemus myöskin paranee samalla. Eli ensimmäisenä ajateltiin esimerkiksi jotain Google Driven käyttöä, ja sitä pelättiin, että se varmaan näkyy siellä nyt ruudulla 7 sellaista kissan kokoista failia näkyy tuossa, ja sitä joutuu selailemaan puoli vuotta. Niin todellisuudessa niin kun se Google Drive tunnisti resoluution, niin se skaalasi sen välittömästi oikeaan koko ajan. Kirjaimet oli sitä 0,5 sentin koko, mitä se tällaista voisikin olla, eikä kissan kokosta. Eli ne iso osa applikaatioista toimii tosi loistavasti. Eli sehän me kanssa todetaan, että kun vertaa näihin erilaisiin muihin vaihtoehtoihin, mitä löytyy kosketusnäytöistä, joissa on jopa omia käyttöjärjestelmiä sisällä. Jos tarkoittaa, että haluat applikaatio, niin maksat 10 000 ja odotat 2 kuukautta, että saat jonkun tiedoston toimimaan, niin tässä tapauksessa niin me Play Store ja lataat ilmaiseksi, mitä siellä on tarjolla. Eli me tähdätään kustannustehokkuuteen. Nyt jos olisi kiinnostunut, jos mä haluaisin tämmöisen, niin mistä mä nyt saan tämmöisen? Soita mulle. www.dignage.com tai sitten ihan suomalaista kirjoittuna kosketusnäyttö.fi. Niin siellä on meidän yhteystiedot, me tehdään tämmöisiä. Ehdottomasti, ja nyt laitetaan vinkkejä niille sovelluskehittäjille, että kannattaa alkaa tekemään myös sovelluksia tämmöiselle jäätäville. Me haetaan myöskin partnereita, jotka on kiinnostuneita kehittämään sovelluksia tänne, ja meillä on tavoitteena lähteä syksyllä pilotoimaan koulukäytössä, mikä tarkoittaa, että jos teillä jollain on jonkun asteista koulukäyttöön tarkoitettua softaa, niin tässä on sellainen Troja-hevonen, minkä kanssa pystyy myöskin pääsemään suoraan koulumaailmaan. Ehdottomasti. Tämä oli hienoa. Missä me seuraavaksi oikein lähdetään? Kyllä. Mä aina tykkään tämmöistä teknologiasta, mikä kasvaa vielä isommaksi. Ja isommaksi. Pörmintä on taidonnäyte tässä pelissä. Taidonnäyte tässä pelissä? Okei. Mä oon käytetty kaikki elämät. Eikö tässä sai nyt avata näitä luukkuja, kun me ollaan saatu näitä avaimia, niin täältä saa bonuksia. Saat saa rahaa. Se on aina hyvä. Ja sitten mennään. Tämähän oli se peli. Tässähän oli muuten Easter egg, niin joka menee pelaamaan. Kun se katsomaan sen elokuvan ja on tämä applikaatio, niin saa lisäkentän, jos siinä lopputekstin aikana nappaa kuvan siinä elokuvan jälkeen, niin pääsee ekstra kenttään. Ensimmäinen kerta, kun saa kännykän ottaa esille elokuvateattereissa. Täällä tulee mainos, mitä on pakko klikata, ne osaa tämän homman kylvettää. Ja tässä se tuleekin se mainos, eli tuossa pääsee tämmöiseen erikoiskenttään, jos sitten se loppu teksteissä ottaa kuvan siitä. Ja sitten on pakko vielä klikata how, eli tolla tavalla, ja sitten mennään tuosta noin. Ei tarvitse kertoa enempää. Ei käynyt sitä mikrofonia, mä en tiedä, onko tässä mikrofonia. Se ilmeisesti tunnistaa jonkun possun äänen, ja silloin nappaa sen kuvan. Tähän löytyy webcam-moduli, mutta se nyt että se kiinnittää. Niin joo. Sitten. Ei konnektoiduta Facebookiin. Mutta monta klikkausta, niin kun pääsee pelaamaan. Yksi muna pitää pelastaa. On tuolla. Meillä ei mitään tämmöisiä ekstra työkaluja, mitä voitaisiin käyttää. Lähdetään tuolta flipperimäisesti. No, demoefekti. Halo?
Miksi tuo 3 klikkaa? Siitä tapahtuu Jätkähän ei osaa yhtään. Terveisiä Roviolla. Kattokaa kuinka intuitiivisia teidän pelit on. Nyt mä oon niinku ongelman äärellä, että joo. Se kattoo sua vihaa. Tuo. 4 lintua. Tuo on joku pause päällä. Painetaan pausesta. Se toimii. Siinä on pause. Ja nyt sen Mainokset ainakin toimii. mainokset ja sitten OK-nappi on tuolla piilossa. Tämä pitäisi kääntää pystyyn. Mä luulen, että me jatketaan. Kun... Mä rikoin sen. Vielä kerran. Ja mä. Hei, kato. Se piti painaa 3. Siitä kun vetää ne heti lähtee. Jätkä ei osaa yhtään. Mennään pois täältä. Nyt tuli 0 tallenne.